asia? Mun piti tulla tänne työhaastatteluun. Sisään. Juu, moro. Juu, että miksi sitä halustaa yövarteeksi? No, yövartijana voi valvoa yön läpi ja saa olla rauhassa yksin. Niin, sitähän sinä tässä työssä saa tehdä ja juu. Juu, mennäänkö vaikka kattoo niitä sun vartiopaikkoja? Juu. Juu, mennään vaan. Täällä säädetään pyöriä, autotalli on tuolla. Ja täällä on myös kaikenlaisia talletuksia. Ja meidän tehtävä täällä sitten on pitää tää paikka kunnossa ja vartioida tätä öisiä päivisin. Juu, että mun tehtävä on vartioida tätä paikkaa päivisin. Ja sun tehtävä on vartioida tätä paikkaa öisin. Okei, sä sitten aloittajana täällä 3 päivän päästä. Tää sinä. Joo.